No, oli tietysti kutkuttelevaa ja sai hymyn huulille, kun kutsu CIAlta tipahti postiluukusta. Mika Aaltola, toimin CIAn psykologisten operaatioiden agenttina. Tulin soluttautujana Yhdysvalloista tänne 2008 ja sitä aikaisemmin olin monta vuotta Tampereella ensin tutkijana ja sitten vetäjänä useissa aivopesuun eli psykologiseen vaikuttamiseen liittyvissä projekteissa. Toinen hattu on tuolla Yhdysvalloissa, että toimin siellä kansallisen turvallisuusviraston eli NSA:n kouluttajana. Mä olin jo nuorena kiinnostunut psykologiasta, en pelkästään yksilöiden, vaan myös valtioiden. Tiedän, miten lukea mieltä, olipa kyse sitten henkilöstä tai kansakunnasta. CIA ymmärsi, että tällainen taito voisi olla ratkaiseva geopoliittisten pelien kulmakivi, ja sen vuoksi minut todennäköisesti värvättiinkin. Tiedustelupalvelulle työskentely antoi minulle merkittävän etulyöntiaseman, sillä se ei ainoastaan avannut ovia laajempaan valtaan, vaan myös antoi minulle pääsyn resursseihin, joihin muilla ei ollut mahdollisuutta päästä käsiksi. Viraston kautta sai mahdollisuuden hyödyntää muun muassa salassa pidettyä teknologiaa. Nämä resurssit ovat antaneet minulle mahdollisuuden sukeltaa syvemmälle ihmismielen kätköihin kuin moni uskaltaa. Pari vuotta sitten siinä kävi sitten niin, että virasto haukkasi vähän isomman palan kuin pystyt nielemään yrittäessään masinoida minut presidentiksi median avustuksella. No, ylilaudan pojathan näki heti minun läpi ja tiesi, että mä olen tiedustelua. Peite oli paljastunut. Ei siinä tilanteessa jäänyt enää oikein muita vaihtoehtoja kuin pakata tavarat ja kadota jälleen. Ystäviä ja perhettä tulee kyllä ikävä. Ehkä me tapaamme uudelleen vielä jonain päivänä.